hakee tilaa. 250. Ja nyppy 4, vasen nopea älä. Nyt oikein vasen helppo plus. Jatkuu. Vasen eri sunkku soraa. 3. Ja nyppy 4, vasen nopea älä. 4 oikein täys 130. Lyhyt vasen nopea 2. Oikein nopea älä tolppa ulkona. 130. Varo, hae oikein tosi hidas ahdas pidä. 3 lyhyt vasen täys yli. 9. Varo nyppy heittää heti vasen nopea älä. Jatkuu pitkä oikein helppo roiku. 3. Hae pomppu oikein tosi hidas 8. Pitkä vasen K sisään. 3 lyhyt oikein vasen helppo sumppu. Jarru 3. Nyppy. Jatkuu pitkä vasen eri. 3. Oikein 2. Vasen tosi hidas älä. Heti oikein hidas. Ei se mitään kameramiestä oo. Vittu siitä vaan mennään. Just niin. Jotain ei se pärjää. Vittu. Mä voin sanoa sulle, että perkelee jätkä.